alusta asti aina ollut tällaista säätämistä. Huume vittu tappo. Aina. Ei kun joo, dopey, Ei kun huome. Ei kun mitä? Asia tyyli tää Cesario sketsi. Ketolla vedot, eiköhän nää oloihin tepsi. Mitä? Totesi yöllä, ei vittu mä oon pleksit. Benzot on loppu, jäljellä eiliset tekstit. Ei tääl kuka muista sua hyvistä teoista. Jokainen veloissa vinkuma syyhistä suvun vedoista. Koko aika niipat kitisemäs refloissa. Slängää vetoja niille hikisistä femmoista. Jos laskut painaa ja sulla korko kasvaa, ei hätä kyllillä 30 fiksit maksaa. Jos doussi on korkea ja akka vetää jaksaa. Spoonilla tolleen ja pumppu täynnä lakkaa. Kuosi tulilla, dopi poreille lusikalla. Sulle tippu vajarit, no vittu miten kusista. Valve unissa, pinki porretta, klikki kupissa. Asia tyyli, tiputti turhan vasta on mutista. Ai mikä vittu asia tyyli? Nuorilta lotise, meitsi kyrpä huules. Hei muuten, asia tyyli, vonkku suuret. Tarjo beissi, tais olla jo 6. Mitä mä sust luulen, no se mitä mä sust kuulen. Saatiin vauhti ja saatiin kukat. No minkä sille voi, että life on hukas. Ei käytä mitään, mut silti ihan kujal ihan vittu.